Tuusulan vuoden 1918 luokkasodan punaisten muistomerkki sijaitsee Paijalan hautausmaalla. Muistomerkki koostuu 3 tasossa tummaa kivipaasia ympäröivistä punagraniittisista kivilaatoista sekä punagraniittisesta jalustasta. Ylimmässä punagraniittisessa laatassa on kohokirjaimin vuosiluku 1918. Keskimmäisessä laatassa on teksti: "Tään kansan taistelut, ken voi ne kertoella ken, kun sota laaksoissamme soi ja halla nälän tuskan toi. Ken mittasi sen hurmehen ja kärsimykset sen." Ja alimmassa laatassa teksti: "Yksimielisyydessä on tämän kansan voima." Jalustassa on kuvattuna nouseva aurinko säteineen. Muistomerkin molemmilla puolilla on punagraniittiset kivitaulut, joista vasemmanpuoliseen on kaiverrettu 5 ja oikeanpuoliseen 6 Tuusulassa toukokuussa teloitetun punaisen nimet. Lisäksi molempiin kiviin on kaiverrettu vuosiluku 1918 ja teksti: "Toverit, muistonne elää." Luokkasodassa menehtyi vähintään 179 tuusulalaista punaista. Heistä 33 sai surmansa Länkipohjan taistelussa maaliskuun puolivälissä. Suurin osa Tuusulan punaisista kuoli Hämeenlinnan ja Lahden vankileireillä.